Bukaresti. Ja 15 paljon paremmat Sami oli viimeksi. Vehkakoski. Ottelun erotuomaristo tänään Tsekkoslovakiasta. Ottelun tuomari Wojciech Kriston, rajamiehet täällä pääkatsomossa. 5 sekuntia tästä hetkestä. Ja nyt vastakkaisella puolella Jaromir Pausi. Kuusisi lähtee otteluun tutussa valkoisessa peliasussaan. Romanialaisten paidanväri punainen, punaiset myös sukat ja sitten housut mustat. Ja näin tapahtuu sitten avauspotku. Yleisöä on paikalla niin, että uskaltaa nyt jo ennustaa, että täällä on seurajoukkueiden ottelussa Suomen ennätys. Sehän oli tätä ennen Ilveksen ja Juventuksen välisestä mestarijoukkueiden cupin ensimmäisen kierroksen ottelusta hieman yli 24 000 katsojaa, mutta täällä Olympiastadionilla on varmasti nyt lähemmäksi 30 000. Tämän luvun saamme sitten ottelun aikana. Ja näin ottelutuomari Wojciech Kristova sitten katsoo kellonsa tarkkaan. 6-9 ottelun ensimmäinen aloitus. Juha Annuselle pallo taaksepäin ja kärkäsla kaattus romanialaisista heti ylös perään. Näin pallo saadaan Ismo Korhoselle ja 6-9 voi nyt sitten käyttää palloa tuolla alakertansa miehillä, vai yrittääkö Korhonen tuosta sitten saada sen suoraan tuolla pitkällä potkulla omille kärjille. Romanialaiset kuitenkin tulevat väliin. Barbulescu, vasen laitapuolustaja, jota vastassa suomalaisista Jari Hud, romanialaisille kuitenkin heitto. Barbulescu. Masaru erittäin hyvin joukkueen kapteenille Stoikalle, Stoikavaa oikealle. Nopea puolustaja Jovan on ylhäällä, mutta vastassa Michael Carroll, palloileva puutarhuri Englannista. 6-9 brittivahvistus. Ja sitten kärjessä Jarmo Kaivonurmi. Ja häntä potkaistaan jalkaan. Ensimmäinen vapaa potku tulee 6-9. Kuususi yrittää rakentaa Michael Carrollin puolelta vasemmalta peliä ja Carrollhan antoi esimerkiksi Zenittiä vastaan erinomaisia keskityksiä tuonne takatolpalle, johon tarkoitus olisi Jari Huddin oikean puoleen sen rakentajan liikkuvan. Tällä kerralla Jarmo Kaivonurmi oli palloa tavoittelemassa. Romanialaiset joutuivat potkaisemaan yli sivurajan. Yleisö elää heti ottelun alusta. Erittäin voimakkaasti tapahtumissa mukana ja toivottavasti tästä suuresta yleisömäärästä ja sen kannustuksesta on lahtelaisille etua. Ja nyt on sitten toinen kärkipelaaja pääsemässä palloon. Hän on Jari Hud, joka aivan oikein on noussut ylös. Sitten apuun tulossa Annunen, syöttö ei mene kuitenkaan paikalleen. Stoika, romanialaisten kapteeni, nostamassa peliä ylös, rauhoittaa hyvin oikealle. Ja nyt saattaa tulla 6-9 puolustukselle vaikeuksia. Lakaatus ja häntä vastassa Ilkka Remes, joka kuitenkin kierretään. Ja sitten 3 miehen puolustussumppu ja siihen pallo jää. Näyttää siltä, että Lakatus pyrkii pelaamaan aika oikealla tuolla ja tällä lailla viemällä Remeksen sinne kauemmas, jotta tuohon keskelle jäisi todella pelitilaa. Nimenomaan sitä tilaa jäisi silloin toiselle kärjelle Pitsurkalle numero 9 tai sitten esimerkiksi keskikentältä kärkkäästi ylös nousevalle Balintille. Jälleen vapaa potku 6-9. 6-9 Jari Rinne pelaa täällä oikealla. Vähän outoa paikkaa, mutta Keijo on laskenut nimenomaan, että Jari pystyisi nousemaan sieltä, että puolustajaa ei oteta kiinni. Tiainen, nuori 19-vuotias rakentaja ja erittäin hyvin menee kolmiopeli nyt 6-9. Sitten lähtee ensimmäinen laukaus, Ilkka Remes ei kuitenkaan saa voimaa taakse ja pallo myös selvästi romanialaisten maalin ohi. Kyllä pelin alku näyttää selvästi sillä, että romanialaiset eivät missään nimessä ole lähtenyt samalla lailla peliin kuin Bukarestissa. Siellä he olivat täynnä itsevarmuutta. Väittäisin näin, että tämä suuri yleisö ja 6-9 kotikenttä pitävät huolen siitä, että Steuan pelaajat eivät ole niin itsevarmoja. Esa Pekoselle 6-9 liberolle pallo, hän rauhoittaa sitten Ismo Korhoselle.
6-9 voitti tässä kapissa ensimmäisellä kierroksella. Jugoslavian mestarina Sarajevom 2 kertaa 2-1, niin kotona kuin vieraissakin. Seuraavalla kierroksella tuli ensin tappio Leningradin Zenitille 1-2 vieraissa, mutta sitten riemastuttava voitto maalein 3-1 kotikentällä silloin Lahdessa. Vaarallinen Lakaattus ja sitten siellä paikalla on nähdäkseni Pitsurka, joka kuitenkin ei vaan Stoika, joka tuosta nostaa 6-9 maalin yli ja hän ampui yli muutaman kerran myöskin ensimmäisessä osaottelussa Bukarestissa. Paha tilanne joka tapauksessa. Joo, siinä on se tilanne, että Pitsurka pystyy voimalla selvittämään Hännikäisen kanssa tilanteen ja antaa taakse. Nähdäkseni Ilkka Remes ottaa tämän ylös ja tulee ensimmäinen kulmapotku. Ja kulmuri vasemmalta, sen antaa romanialaisista Masaru, keskikentän rakentajia. 4,5 minuuttia on ensimmäistä pelijaksoa pelattu. Kierteinen kulmuri etutolpalle, mutta lahtelaispää vastassa. Ja näin pääsee sitten 6-9 ylös. Seppo Nordman, 30-vuotias ikäpresidentti 6-9 joukkueessa, ei aivan ehdi tuohon Jari Rinteen lähettämään palloon. Ja näin rakentaa Bukarest, mutta joutuu turvautumaan pitkään, joka ei mene perille. Ensimmäisellä kierroksellahan tässä kapissa Steaua Bukaresti voitti tanskalaisen Veine BK:n yhteismaalein 4-2. Ensi vieraissa tasapeli 1-1, kotona selvä voitto 4-1. Toisella kierroksella kaatui sitten Kuulu Unkarin Honvéd Budapest. Ensin Bukarest hävisi vieraissa 0-1, mutta voitti taas kotonaan 4-1. Mutta 6-9 taisteli siis 0-0 Bukarestissa vieraissa ja on nyt sitten yrittämässä suomalaista jalkapallohistoriaa. Se on sitä jo tavallaan tehnyt, sillä nimenomaan mestarijoukkueiden kapissa ei koskaan aikaisemmin suomalainen seurajoukkue ole ollut 8 parhaan joukossa, niin kuin 6-9 jo nyt on. 6-9 on taas erinomaisella koko joukkueen liikkumisella pyrkii ja onnistuu estämään Steuan nopean pelin ja Steua ei saa kyllä millään peliään käyntiin tässä. Vapaapotku antamassa Jari Rinne. Barkulescu tuli vastaan, mutta antoi huonon syötön. Sitten Petri Tiainen, keskikentän rakentajia, oli vaihteeksi oikealla. Jyrki Hännikäinen yrittää pitkällä tavoittaa Seppo Nordmania ja peliin puuttuu sitten 188-senttinen Helmut Dukadam, Bukarestin maalivahti. Erittäin hyvä heitto Stefan Jovanille, oikealle puolustajalle, joka välillä nähdään myös keskikentän pelaajana. Mutta hyvin tulee 6-9 omalla alueella vastaan ja pitkällä tavoitellaan Nordmania ja Kaivonurmea kärjestä. Ja näin pallo sitten kärkipelaajille saadaan. Seppo Nordman ei kuitenkaan saanut sitä tuossa heti haltuunsa. Aikailikin kenties hieman. Ja näin romanialaispuolustus pääsi hoitamaan tilanteen. Steuan puolustus ei uskalla lähteä samalla lailla tukemaan peliä kuin lähti Bukarestissa. Ja tästä johtuen he eivät saa peliä sillä lailla käyntiin, että olisi aina vapaamia, jolle pystyisi pelaamaan suoralla kosketuksella. 6-9 liikkuminen, kärjet peittävät ja koko keskikenttä peittää, niin Steua ei pääse eteenpäin pelaamaan. Ja näin ylittyy kuitenkin sitten keskiraja, mutta siinä on tuo 6-9 keskikenttä tällä kerralla Petri Tiainen, joka pelaa pallon Kaivonurmelle. Kaivonurmi kentän pintaan, romanialainen tarttui häneen kiinni ja vapaapotku taas kerran 6-9. Nyt on pelattu kohta 8 minuuttia, numerot edelleen 0-0 ja tuossa kenttäpelissä kyllä 6-9 on ollut mieluummin hallitsevampi kuin huonompi osapuoli. Tämä peli tosiaan nyt, jos 6-9 saisi tuossa ratkaisun aikaan, niin se olisi entistä vaikeampaa. Todella peli on ollut aivan tasaväkistä. Mieluummin 6-9 on pystynyt pelaamaan. Steua ei uskalla lähteä pyörittämään omaan peliään. Barkulescu. Kova syöttö, mutta mies pystyi ostamaan pallon haltuun. Sen jälkeen kuitenkin tuo oma jatkoajatus oli täysin harhateillä. Ja näin tulee 6-9 heitto. Jari Rinne romanialaisten kenttäpuoliskon puolivälistä. Ja tuonne rangaistusalueen sisään. Siellä on Jarmo Kaivonurmi. Yrittää keskittää, antaa taaksepäin Juhannusen laukaus, mutta tukijalka ei ole aivan oikealla paikalla. Ja näin pallo sitten
kohoaa kohti korkeuksia juhlavan täydellä Olympiastadionilla. Tämä Juha Annusen laukaus osoitti sen, että pelin luonne on todella erilainen kuin Bukarestissa. Siellä ei tullut oikeastaan yhtään kunnon laukausta. Tämä oli jo sitä, ja näitä jos Junnu, jolla on todella hyvä pyssy, pystyy ampumaan, niin se tietää vaan hyvää. Pumbescu. Keskipuolustuksessa Romanialla sitten Barculescu, mies, joka on esiintynyt nuorten maajoukkueissa. Stoica, joukkueen kapteeni, on tuollainen puolustava keskikenttäpelaaja, ja sitten Masaru, sellainen mies kuin Bölöni toistaiseksi romanialaisten keskikentällä on ollut melkoisen näkymättömissä. Nyt hän saa kuitenkin pallon. Tämä 32-vuotias hammaslääkäri antaa Pumbesculle taaksepäin ja pelaa edelleen Bukarest. Etsii aukkoa tuolla 6-9 ryhmityksessä. Velodedici, Bölöni, ja näin kuulette, että suomalaisetkin osaavat osoittaa mieltään tuolle aikapelille, joka nyt ei kyllä tässä vaiheessa välttämättä mitään varsinaista ajanpeluuta ole. Se on vain tarkkaa peliä ja sitä, että ei pääse livahtamaan pallo tuonne omaan. Emeric Hienei on tuo mies, joka seisoi. Hän on Steaua Bukarestin päävalmentaja. Ja lyhyenä annettiin romanialaisten vapaapotku. Barculescua vastassa Jari Rinne, joka on aloittanut oikean puolustajan oudolla paikalla hyvin. Sitten Petri Tiainen antaa Carroll jatkamassa, ja monta miestä 6-9 ylhäällä. He ovat kuitenkin vartioituina, paitsi sitten laitaan nouseva Jari Rinne. Rinteen erinomainen keskitys, ja Dukanam joutuu nyrkkeilemään oman maalin ja päätyrajan yli. Keijo Voutilainen toinen oikealta, siinä joukkueenjohtaja Pertti Körkön vieressä on nousta jo hänkin seisomaan, mitä tuossa tapahtuu. Joka tapauksessa tulee 6-9 erinomaisen tilanteen jälkeen kulmapotku. Ja nyt tulee erittäin lujaa tuohon maaliaukolle, johon on tarkoitus sisäänpäin kierre. Se ehkä ei onnistunut sillä lailla, kun heillä oli tarkoitus. 6-9 yritti kovaa tuohon maaliaukolle, johon sitten pystyisi vauhdilla tulemaan omat miehet. Nämä sisäänpäin vaaralliset kulmat, ne on vaikeita, kun on lujia, niin veskarin ottaa. Jari Rinnehän siihen nousi kyllä hyvin, mutta laukaus ei ollut sitten aivan parhaasta mahdollisesta asennosta eikä paikasta, ja näin maalivahti Helmut Dukanam pääsi myös peittämään tilanteen. Ja nyt tulee vaarallisesta paikasta erikoistilanne, vapaapotku sitten romanialaisille. Aivan tuosta 6-9 rangaistusalueen kulmauksesta, noin 18-20 metristä. Pallon takana tilannetta järjestämässä joukkueen kapteeni Stoica. Ja siellä sitten Ismo Korhonen, joka tässä keinovaloissa pelattavassa kamppailussa ensimmäistä kertaa käyttää uusia piilolaseja. Ja Stoican laukaus osuu siinä matkalla Juha Annuseen, ja tällä tavalla joka tapauksessa selviää tilanne suomalaisittain onnellisesti. Näin siitäkin huolimatta, että siitä tulee jälleen erikoistilanne, tulee kulmapotku CSA Steaua Bukurestille. Masaru. Nyt yleensä Bukaresti yrittää ottaa nopeata lyhyttä, mutta tällä hetkellä se tulee taakse. Ja toinen kulma nyt, oletan, että Pölöni on tuossa rangaisturajan viivalla, hän on pelattavissa, mutta Junnu Annunen ottaa hänet hyvin siitä ja eivät pääse pelaamaan, eli joutuvat uudestaan antamaan pitkän kulman. He yrittävät kovaa tuohon eteen, sillä Romaniassa ainakin, niin heillä ei ollut pääpelissä Pekosen kanssa sanomista. Pääpelistä puheen ollen vain erittäin valitettavaa on se, että Keijo Kousa, voimakas kärkipelaaja, hyvä pääpelaaja, ei pystynyt tähän otteluun tulemaan, ja pääpelivoima on myös tuolta puolustuspäästä 6-9 pois, koska pitkä, voimakas Hannu Jäntti on Bukarestissa saamansa keltaisen kortin vuoksi pelikiellossa. Ja nyt tulee lyhyt kulma. Lakatus. Ja häntä auttamassa Masaru. Lakatuksen keskitys takatolpalle. Ja sieltä sitten päätyrajasta yli sillä tavalla, että lahtelaispelaajat eivät palloon koske. Kelataan, sanokaa kun on valmista edelliseen editointipaikkaan.
5 sekuntia tästä hetkestä nyt. Kuusisin ja Steaua Bukarestin välistä kamppailua pelattu 15 minuuttia. Kuusisilla on ollut ottelussa erittäin voimakas ote. Juha Annunen antoi siitä näytteen, siellä otti kuitenkin väärin Bukarestin kapteeni Stoikaa ja näin tulee romanialaisille vapaa potku. Kuusisi on tuossa keskikentällä hallinnut tilanteita näin siitä huolimatta, että kulmapotkuja on ollut romanialaisilla enemmän. Heillä on ollut niitä 4, näistä kuitenkin 3 aivan peräkkäin. Myös Kuusisilla on ollut 1 kulmuri, se oli erittäin vaarallinen. Se annettiin takatolpalle kovan kierteisenä. Jari Rinne pääsi maalilaukaukseen, mutta maalivahti Dukadam Bukarestin tolppien välissä peitti tilanteen hyvin. Varsin ennakkoluulottomasti Kuusisi on peliin lähtenyt ja näin Bukarest ei ole päässyt ollenkaan painostamaan sillä tavalla kuin 2 viikkoa sitten omalla kotikentällään, vaikka joukkue ei sielläkään sitten heikoissa oloissa pystynyt maalia tekemään. Kuusisi on täysin saanut joukkueen puolustuksella bukarestilaisten lyhytsyöttöpelin eliminoitua. Ei ole minkään näköistä pystysyöttöä, lyhytsyöttöä tullut. Ainoat vapaat paikat on tullut näistä, jotka on laitaan pelattu läpi. Ja laidasta kiertää nyt hakemassa paikkaa uusi kärki Lakatus. Hän saa sinne pallon, vetää näin mukaansa Ilkka Remeksen, nopean vasemman puolustajan Kuusisissa, mutta ei pysty kuitenkaan tekemään toiselle pelaajalle keskelle tilaa. Ja näin taistelee sitten erinomaisesti Kuusisin keskikenttä, vaikka olikin tuossa pallottelun hävitä. Stoika nousee ylös ja nyt tulee sitten todella vaarallinen tilanne, mutta kuka siellä kompuroi tuossa? Oli Masaru romanialaisten joukkueessa, kompuroi ja työntää pallon kuin laajaksi sitten Ismo Korhoselle, Kuusisin maalivahdille, joka kaiken lisäksi näissä erikoistilanteissa on mainio. Jarmo Kaivonurmi jättää pallon Michael Carrollille, Kuusisin englantilaisvahvistukselle. Ennakkoluuloton laukaus kuitenkin 2 metriä romanialaisten maalin ohi. Ensimmäisellä kierroksellahan Kuusisi voitti FK Sarajevon Jugoslavian mestarin 2x2-1, eli yhteismaalein 4-2. Toisella kierroksella sitten syksyllä Neuvostoliiton mestarin Leningradin Zenitin. Ensin hävisi vieraissa 1-2, mutta voitti riemastuttavasti kotikentällään silloin Lahdessa 3-1 ja selviytyi tällä tavalla näin tälle 3. kierrokselle, jossa Euroopan mestarijoukkueiden kapissa koskaan aikaisemmin ei 8 parhaan joukossa ole ollut suomalaisseura. Steaua Bukuresti pelasi tanskalaisjoukkueen Veile VK:n kanssa ensin kotonaan 1-1, voitti kuitenkin vaan vieraissa 1-1, voitti kuitenkin kotonaan selvästi 4-1. Sitten hävisi hunkarilaisille Honvéd Budapestille 0-1 vieraissa, mutta voitti taas selvästi 4-1 kotonaan ja selviytyi näin Kuusisia vastaan, mutta joutui kotikentällään tyytymään 0-0 tasapeliin. Ja näin nämä joukkueet lähtivät tähän kamppailuun täysin tasavertaisista asemista. Se kumpi tämän kamppailun voittaa, se menee sitten jatkoon, menee Euroopan mestarijoukkueiden kapissa 4 parhaan joukkoon. Jatkoon pääsemiseksi riittää tasapeli, jos tehdään maaleja vierasmaalisäännön ansiosta myös romanialaisille. Sen verran heikommat ovat alkuasetelmat Kuusisilla, mutta kuitenkin Kuusisilla on täällä nyt, uskaltaisin sanoa, 30 000 katsojaa paikalla ja he kannustavat joukkuetta vimmatusti. Barkulescu, Stoika. Pelattu 18 minuuttia ja vapaapotku tulee aivan keskiviivalta bukarestilaisille. 0-0 numerot tässä värikkäässä kamppailussa edelleen voimassa. Masaru ja sitten Pelode Ditsi, oikea puolustaja Jovan. Ja hienosti tulee Annunen esiin, sitten Kaivonurmi. Ylhäältä hakee paikkaa muun muassa Hut. Remes oli myös siellä, Kaivonurmen laukaus ja Dukadamilla on töitä. Nyt ei kyllä Steaua Bukaresti ole päässyt ollenkaan pyörittämään tätä omaa peliään ja 6-9 Hännikäinen on liimannut Pitsurkan ja Remes Lakatuksen ja näitä kavereita on pystytty yhtään käyttämään keskikentän ylityksessä hyödyksi. Ja sanoisin näin, että 6-2 kärjen
Kaivonurmen ja Nordmanin sekä Kuususin keskikentän välinen yhteistyö on niin hyvä, että he eivät todella pääse antamaan näitä pystysyöttöjä ja he joutuvat tällä lailla kierrättämään poikki kentän ja silloin on helppo kärjet ottaa kiinni. Erittäin hyvin katkaisi pääpuskulla Esa Pekonen. Rajaheitto tulee kuitenkin nyt sitten bukarestilaisille tuolta oikealta. Todennäköisesti Jovan menee sitä antamaan. Ja siinä näette, kuinka täyttää tuolla pääkatsomaa vastapäätä. Ja ihmisiähän on myös molemmissa päädyissä. Heitä on aivan lumihangessakin. Rajaheitto annetaan taaksepäin. Näin kierrätetään palloa puolustuksen kautta. Nyt kuitenkin melko nopea ratkaisu Pitsurkalle tuonne Kuususin rangaistusalueen kohdalle. Ja häneltä sitten myös laukaus. Ismo Korhosella ei kuitenkaan ollut tuossa tilanteessa hätää. Siinä Jyrki Hännikäinen pääsi häiritsemään Pitsurkkaa niin paljon, että hän ei saanut kunnon kosketusta palloon eikä pystynyt ohjaamaan sitä yhdellä kosketuksella. Ja siinä joutui työttämään Juha Jari Rinne vastustajaa. Ja hän on 32-vuotias 88 A-maaottelun pelaaja Vladislav Bölöni. Hammaslääkäri ammatiltaan, joka vasta toista kautta pelaa tässä 10-kertaisessa Romanian mestarijoukkueessa ja on sen pelin aivot tuossa keskikentällä. Ei kuitenkaan toistaiseksi mitenkään näkyvästi esillä tässä ottelussa ole ollut. Kyllä Pölöni tässä pelissä on minusta ollut näkymättömissä. Hän ei ole päässyt pelaamaan. Häntä ei ole pystytty käyttämään sillä lailla, kun hän Bukarestissa teki itsensä pelattavaksi. Ja melkoisen heikosti mies antoi tuossa tuon vapaa potkunkin. Siinä eivät toiset olleet lainkaan mukana. Minusta tämä Steaua Bukarestin peli on kyllä nyt semmoista epävarmaa, hermostunutta. He eivät pääse ollenkaan käyttämään hyväkseen heidän teknisiä ominaisuuksia. Ja tämä johtuu minun mielestäni erittäin hyvästä Kuususin pelaajien asenteesta. Kenttähän antaisi tuon taitavuuden ja tekniikan käyttöön mitä mainioimmat mahdollisuudet. Se on kerrassaan erinomaisessa kunnossa. Nyt Steaua Bukarest yrittää nostaa Kuususin joukkuetta ylöspäin siirtelemällä poikittain, koska he ovat huomanneet, että niin Hännikäinen kuin Remes pystyvät vartioimaan heidän hyvät kärjet. Lakatus oikealla laidalla ja saa pallon sinne takaisin. Ei pääse kuitenkaan keskittämään. Remes oli vastassa. Nyt sitten keskitys tulee aivan rangaistuspilkun kohdalle. Mutta siihen ei sitten Pitsurkakaan pääse nousemaan. Ismo Korhonen, 24-vuotias, 185-senttinen varmautteinen maalivahti. Erittäin hyvä varsinkin lähitorjunnoissa. Kaivonurmi ja jakaa pallon hyvin. Hut. Ja Kuususin pelaajat vaativat tuosta taklauksesta sitten jo voimakkaasti, niin kuin aivan oikein on rangaistuspotkuakin. Mutta Seppo Nordman tuo oli, eikä suinkaan Jari Hut, joka siinä oli läpi murrossa. Mutta aivan oikeaoppinen liukutaklausana tuossa oli kysymyksessä. Koska Keijo Kousa puuttui tästä loukkaantumisen takia, joutui Keijo Voutilainen ottamaan nimenomaan kotikentällä voimaa. Ja hän päätti laittaa aloitukseen Seppo Nordmanin, jolla on kokemusta sen verran ja voimaa, että Steuan puolustus ei pääse liian helpolla. Mäsäryn hyvä syöttö Bölönille ja nyt on siellä kärkimies vapaana, paitsi on rajamailla. Näin hoitaa kuitenkin Kuususin tilanteen Carroll. Ja viereen apuun tulee sitten Rinne, joka mielellään nousee. Kuuluu Kuususin taktiikkaakin hänen nousta auttamaan omaa hyökkäystä tuolta oikeana laitapuolustajan paikalta. Yleensä Jari Rinne pelaa keskikentän rakentajana. Ja vapaa potku nyt sitten Kuusysille. Jari Rinne yritti hakea tuossa äsken Carrollia vasemmalta puolen. Se on yksi Keijo Voutilaisen hyökkäyskuvio. Jukka Remes tuli antamaan lyhyen vapaapotku Rinteelle. Rinne takaisin Remekselle, mutta aivan parhaalla mahdollisella tavalla. Ei sitten oma mies löytynyt tuolta rangaistusalueen eli tuon boksin sisältä. Ja selästä pahasti työntää nyt sitten Petri Tiaisen, 19-vuotiaan nuorukaisen kokenut Barbu Leskunurin. Kokemustaan Petri Tiaisellakin on poikien maaotteluista Kuususin pelien lisäksi. Jari Rinteen vapaapotku tällä kerralla vastustajalle.
Masaru alhaalla auttamassa omaa puolustusta ja joutuu sitten turvautumaan lähes tuollaiseen hätäpotkuun. Tällaisia tilanteita ei ollut Bukarestissa. He ottivat vuoren varmasti pallon haltuun ja kyllä paine on todella kova ja sanoisin, että yleisöllä on tässä kyllä merkittävä osuus, että kokeneet bukarestilaiset hermoilevat. Ja sitten pitkä rinteen heitto. Bukarestilaispää vastassa. Hännikäinen työnnetään selästä nurin ja nyt tulee taas erikoistilanne Kuusysille, kun 24,5 minuuttia on ensimmäistä pelijaksoa käyty. Ja nyt uskon, että Jari Rinne vetää kovan tuohon eteen ja sieltä tulee takaa. Pekoselle yritetään saada palloa. Ja lähellä siinä oltiin onnistua. Keijohan pyrkii yleensä varomaan tämmöisiä ilmapalloja, koska pääpelivoimaa ei ole tuolla ylhäällä, että erikoistilanteet ollaan nimenomaan suunniteltu. Ja niissä Pekonen on se, joka hämää ja muut yrittää tulla sitten ottamaan ne pallot, eli Pekonen vie niinkö miehet pois. Hienosti taisteli Petri Tiainen, halas tuon Jyrki Hännikäisen pitkän syötön ja nyt tavoitellaan sitten Huttia. Pallo kuitenkin menee romanialaispuolustukselle, joka näin varmistaa sitten omalle maalivahdille. Dukadam. Toinen Kuusysin kuvio oli nimenomaan, että pystyttäisiin Karolille pelaamaan tuolla vasemmalla ja Karoli vaihtaa puolen ja molemmat kärjet, niin Kaivonurmi kuin Nordmankin lähtevät hakemaan sitä vasemmalta. Ja molemmat kärjet siinä olivat nyt pallon perässä. Ylempänä Kaivonurmi. Maalivahdille kuitenkin tuo pistosyöttö meni. Ja näin sitten yrittää paineen alaisena rakentaa jälleen Steaua Bukuresti. Ja joutuu sitten turvautumaan tällaiseenkin potkuun aivan tuolta keskiympyrästä. Keinoa ei tunnu löytymään siihen, että Kuusysi antaisi tuossa keskikentällä tilaa. Ei lähde viisasta kyllä nyt liikaa ylös tässä tilanteessa. Kuusysi linjojen väli, siis kahden kärkimiehen ja keskikentän linjojen väli on niin hyvä, riittävän pituinen, jotta he eivät pääse pelaamaan pystypalloa, että he joutuvat sivuttain edelleen siirtelemään. Ja silloin on vaikea saada avauksia. Pelodeditsi antaa Stoikalle, kapteeni Stoika, jota taklaa sitten Annunen, ottaa puhtaasti pallon pois. Ja näin Kuusysi, Rinne kuitenkin joutuu turvautumaan harhasyöttöön, mutta pallo taas valkopaitaisilla. Ja kärjessä sitten Seppo Nordman. Kova puolustus vastassa ja näin lahtelainen joutuu pallosta luopumaan. Siinä Seppo Nordman yritti saada kulmaa aikaan, mikä oli minun mielestä aivan järkevää, mutta hänellä oli aika pitkä juoksu. Ja Pelodiditse oli sen verran kokenut kaveri, että ei antanut sen syntyä. Ja sitten aivan uusi tilanne, Carroll menettää, joutui antamaan itselleen hieman liian pitkän syötön eteen ja katsotaan mitä tapahtuu sitten Bukarestin oikealla sivustalla, kun tummatukkainen Lakatus sai pallon, antoi tuonne tyhjään tilaan oikeaan laitaan, mutta kaveri ei lähtenyt sinne mukaan ja näin kuivui tämäkin romanialaistilanne kokoon. Steaua peli on kyllä täysin sekaisin, kaukana siitä teknisestä osaamista, jota oli 2 viikkoa sitten Bukarestissa. Jari Rinne rauhallisesti keskelle Hannuselle ja sitten Tiainen ja löytää vasemmalta Karolin keskitys. Kaivonurmea haettiin, mutta Helmut Dukadam, kokenut maalivahti, tulee oikea-aikaisesti ulos. Ja tuo pallo meni sitten Hesa Pekosen päästä yli. Siinä Esa taas näytti silmällä ja uhrautuvaisuudella, että täytyy katkaista peli ennen kuin he pääsivät tekemään pahojaan. Oikean laidan kautta Jovan. Yrittää Bukarest, joutuu palaamaan taaksepäin jälleen kerran. Pelodeditsi. Ja antaa liian lyhyen syötön ja selvää hermoilua tuossakin tilanteessa. Kaivonurmi hyvin kärkkäästi paikalla ja taistelee pallon lahtelaisille. Rinne, jota horjuttaa sinä Stoika. Sitten Juha Annunen, joka vuoden Oulussa vierailun jälkeen palasi Kuusysiin. Ja sitten Junnu Annunen ja rajaheitto. Pekonen
Pallo osui välillä Stoikan päähän, alas sen ottaa kuitenkin suomalainen eli Rinne ja sitten Jari Hutt. Vaasasta Lahteen tullut pelaaja. Tiainen. Jälleen Hutt, kaksi nuorukaista, siinä hakivat hyvin toisiaan. Ja paikalle tulee Tiainen, ennakkoluuloton raataja, joka järjestää siinä nyt sitten kaivatun kulmapotkun, kun Pesku on tuo toppari, joka tilanteessa menee miinaan. Ja näin tulee sitten kulmapotku oikealta puolelta ja sitä antamaan Jari Rinne. Ja Jari Rinne pyrkii myös antamaan lujaan tuohon etukulvalle, mutta se kiertää ulospäin kentälle. Ja sieltä lähtee Esa Pekonen ja Jari Hutt. Tiaiselle pallo sitten menee. Lahtelaiset pystyvät sen kuitenkin pitämään. Nyt pitäisi sitten puolustukseen ehtiä Valas ajoissa, mutta kaksikin miestä paitsiossa. Mitään hätää ei tässä tilanteessa ole. Samalla täytyy ottelussa ensimmäinen puolituntinen. Hienossa urheilujuhlassa Helsingin Olympiastadionilla ollaan tilanteessa 0-0. Siinä oli Esa Pekosen erinomainen oivallus. Siinä oli lähellä, jos hän olisi jäänyt seisomaan, niin lähellä olisi ollut 3 miehen vapaana pääsy. Mutta Esa nousi ylös ja teki paitsiotilanteen todella hienosti. Tiainen ja pallo taas Rinteellä. Erittäin paljon palloa pelanneella puolustajalla. Menetti sen tällä kerralla. Mutta he ei kulje romanialaista lyhyt syöttöpeli. Tiainen. Ja sitten kärkipelaaja paikalle joutuu kiertämään kuitenkin väärältä puolelta. Ja nyt sitten tulee kierteinen potku kohti omaa maalia. Siinä romanialaispelaajalta tuossa olisi tullut hieman enemmän virhettä, niin pallo olisi yllättänyt oman maalivahdin ja omalla maalilla olisi 6-9 päässyt johtoon. Nimenomaan siis tietysti vastustajan omalla maalilla. Kyllä toi tilanne osoittaa sen, että todella siis kokeneiden ja paljon kansainvälisiä pelejä pelanneiden steualaisten hermot ovat todella kireillä. Ja toinen on se, että 6-9 on erittäin aggressiivisella pelillä. Kun seurataan joka palloon, on menossa aina yksi enemmän 6-9 pelaajia. Se osoittaa hyvää asennetta. Ismo Korhosen pitkä anto kentälle ja sitten Carroll antaa kärkeen. Siellä Hutt, mutta romanialaispää vastassa. Tuleeko kulmapotku? Ja tulee tuosta tilanteesta. Näin näyttää tsekkoslovakialainen rajamies vääjäämättä. Ja 6-9 on tasoittamassa jo kulmuritilastoakin tässä kamppailussa. Kulmuria taas antamassa Jari Rinne. Ja ylös nousee Esa Pekonen, on nyt siellä rangaistusalueen rajan kohdalla. Juoksee eteenpäin ja tulee aivan maalivahdin kohdalle. Sitten Carrollin laukaus ei kuitenkaan lähde. Ja näin bukarestilaispuolustus pääsee tuossa tilanteen selvittämään. Siinä oli Jari Rinteeltä erinomainen kulma suoraan siihen paikkaan, missä Esa on tulossa. Ja Esa on voimakas pääpelaaja, oikeastaan ainoa, joka tällä hetkellä on kentällä 6-9. Ja hyvin Esa haettiin siitä. Ja oikeastaan ainoa, joka tuossa pystyi maalinteon estämään, oli sitten Helmut Nukadam, maalivahti, joka aavisti tilanteen, luki tuossa peliä oikein hyvin. Vapaa potku taas 6-9, jolla niitä on ollut enemmän kuin romanialaisilla. Ja näin murtaudutaan vähän väkisin aivan maalin eteen. Sitten laukaus kuitenkin yli. Seppo Nordmanin jalasta pallo yli Bukarestin maaliin. Siinä oli minun mielestä Nordmanin röyhkeyttä, hän meni 2 miehen välistä siihen tilanteeseen ja rangaistusalueella eivät puolustavan joukkueen pelaajat uskalla ottaa kaveria, silloin siihen täytyy päättäväisesti mennä. Hännikäinen ja Tiainen. Sitten Lakatus on päästä väliin, mutta Ismo Korhonen on myös paikalla. Enää ei tuossa tilanteessa ole hätää. Korhosen kentälle anto. Tavoittelee Nordmania. Ja romanialaiset nostavat pallon korkeuksiin. Hännikäinen. Kelataan. Ja sanokaa kun on valmis. Toivottavasti viimeinen Uusala.
5 sekuntia tästä hetkestä nyt. Minuuttia pelattu Olympiastadionin huutomyrskyssä, numerot edelleen 0-0, vaarallinen vapaapotkutilanne romanialaisilla. Siitä tulee laukaus, mutta nousee reilusti liikaa yli. Ottelua on käyty sillä tavalla, että tässä 6-9 ei ole missään tapauksessa ollut tältä vastaajana. Päinvastoin 6-9 on ollut oikeastaan maalintekopaikkoja, nimenomaan paremmin rakennettuja maalintekopaikkoja enemmän kuin romanialaisilla. Kulmuritilasto on tällä hetkellä sellainen, että 6-9 on ollut 3 kulmuria, romanialaisilla 1 enemmän, mutta se ei kerro sitä tilannetta, mikä tuolla kentällä, nimenomaan kenttäpelissä on hallinnut. Romanialaiset ovat joutuneet hermostuneena sahaamaan palloa poikki kentän, eivät ole päässeet ottamaan keskikenttää haltuunsa, eivätkä painostamaan lainkaan sillä tavalla kuin 2 viikkoa sitten 0-0 Bukarestissa päättyneessä ensimmäisessä osaottelussa. Keijo Voutilaisen tähän kamppailuun laatima taktiikka on toistaiseksi pitänyt erinomaisesti, niin kuin on pitänyt liberona luutijana tuolla alhaalla Esa Pekonen, joka juuri äskenkin katkaisi tilanteen. 6-9 on pelannut todella kansainvälistä peliä, ei ollut minkäännäköistä kiirettä peleissä, palloa ollaan siidetty sekä pitkillä että lyhyillä syötöillä, kun taas teualaisten yllättävän hermostunut epävarma peli, joka on täysin erilaista kuin viime 2 viikkoa sitten Bukarestissa. Sanoisin, että 6-9 koko joukkueen aggressiivinen prässääminen jo keskikentältä on tuottanut erittäin hyvin tulosta. Ja viimeisenä pallot luutiin, niin kuin tuossakin tilanteessa sitten Esa Pekonen. Tällä kerralla toki tulee romanialaisille rajaheitto ja mahdollisuus käynnistää omaa hyökkäystä tuolta oikealta uuden kärkipelaajan Lakatuksen kautta. Romanialaiset ovat paljon yrittäneet, mutta Ilkka Remes siellä vasempana puolustajana on hoitanut tonttinsa hienosti. Niin kuin toistaiseksi jokainen 6-9 pelaaja kentällä. Hieman liian pitkä syöttö, ei saatu palloa niin kuin tarkoitus oli Petri Tiaiselle. Tätä haettiin jälleen. Petri Tiainen on ollut näkyvästi 6-9 keskikentällä esillä. Nyt hän taistelee pallon itselleen. Pystyykö pitämään sen 3 romanialaista vastassa. Ja näin sitten punapaitaiset bukarestilaiset pallon ottavat, mutta jälleen pelaa aggressiivisesti ja ärhäkästi 6-9. Ja Esa Pekonen heittäytyy hienosti. Jyrki Hännikäinen hänen edessään on pitänyt vaarallisen kärkipelaajan Pit Surkan toistaiseksi täysin pihdeissä. Ja sitten rakennetaan tilannetta romanialaisten päähän ylösnousussa Tiainen. Syöttö ei tule aivan hänelle saakka. Koviakin otteita on kamppailussa jonkin verran nähty. Tsekkoslovakialaistuomari Wojtek Kristov on kuitenkin pitänyt pelinohjat erinomaisesti käsissään. Hännikäinen hienosti esiin. Tiainen, 2 19-vuotiaista nuorukaista pallottelivat keskenään aivan loppuun saakka, ei kuitenkaan kuvio mennyt. Ja siinä tuollainen hieman summittainen anto romanialaisilta. Ja kun vastassa on sitten Esa Pekonen 38 A-maaottelun kokemuksella muun muassa, ei tuossa Lakatuksella ollut etenemistoiveita. Rinne käynnistää vasemman kautta, Kärölin kautta. Nyt 6-9 hyökkäystä ja näin ylitetään keskikenttä. Kuusysi nimenomaan yrittää saada tuolta Kärölin kautta peliä kulkemaan. Kärol pystyy viemään laitaa pitkin ja sen jälkeen molemmat kärjet, niin Kaivonurmi kuin Nurman, yrittävät kaventaa Kärolin puolelle, jotta täällä toisella puolella jäisi Jari Hudille tilaa nousta. Rinne numero 8 antaa Hudille. Ja Hud tuonne rangaistusalueen keskelle, vastassa oli Bölöni keskikentän aivot, joka tässä on joutunut tässä kamppailussa toistaiseksi olemaan aika näkymättömissä ja lähes puolustustehtävissä. Heittämässä oli Masaru, jättää kuitenkin pallon sitten Hili Parkuleskulle, vasemmalle laitapuolustajalle. Ja hyvin tulee taas valkopaitainen 6-9 pelaaja, tällä kerralla Ilkka Remes, joka on vaihtanut puolta, seuraa siellä Lakatusta, tuota toista romanialaiskärkipelaajaa. Hän tuli tilanteessa hyvin esiin ja katkaisi pelin.
Nythän Kuususi lähtee siitä, että Jyrki Hännikäinen ottaa vaarallisen keskushyökkään Pitsurkan. Tosin tässä pelissä hänestä ei ole kyllä ollut kovin paljon Jyrkille töitä. Ja Ilkka Remes seuraa lakatusta ja Ilkka seuraa aivan puolelta toiselle. Ilkka Remeksen numero 9, Lakatus on 7 ja tuo toinen taistelupari Hännikäinen 4 ja Pitsurka 9. Lakatuksella pallo ja nyt hän pystyy sitten syötöllä ohittamaan Remeksen, mutta siellä on sitten paikkaamassa Hännikäinen, joka saa pallon yli rajan. Ja aivan kulman lipulta sitten Masarun heitto. Stoika oikealla puolella kentällä tilaa, mutta siellä on myöskin Mickey Carroll, tuo englantilaisvahvistus Kuususin joukkueessa, joka oikealta ammatiltaan on puutarhuri ja joka ei ammattilaisjalkapalloilijaksi aiokkaan. Rajaheitto sitten kentän vastakkaiselta sivustalta kohta. On pelattu 40 minuuttia täyteen. Esa Pekonen pukkasi ja sitten tulee paadeton romanialaislaukaus. Pölöni pääsi laukaisemaan oikealla jalalla, hän on täys vasuri, että siinä mielessä siitä ei tullut mitään. Tuntuu siltä, että Romania on siirtänyt, tai Bukaresti on siirtänyt lakatuksen tänne puolen aina pelin kuluessa, jotta Jovan pääsisi nousemaan tuolta oikealta puoleen, ja se teettää Karolille kovasti töitä, ja Kuususi ei pääse sitten Karolin kautta pelaamaan. Ja siinä tuo Pölönin laukaus vielä kerran. Reilustihan se meni maalin ohi. Jovanhan on tuo puolustaja numero 2 Bukarestin joukkueessa, joka varsin mielellään, niin kuin Martti kertoi, myös lähtee tuonne hyökkäyksen kärkeenkin saakka. Ja usein hän kokoonpanon ryhmityksessä alun perin on keskikentällä. Ja siinä Masaru sitten aika hätäisesti tuuppaa pallon yli sivurajan. Kyllä ovat konseptit olleet sekaisin ja ovat vieläkin Bukarestilla ensimmäisen jakson pelissä. Rinteen rajaheitto. Jari Rinnehän on 21-vuotias. Nuorten maaotteluissa kansainvälistä kokemusta saanut pelaaja ja antaa Hudille, joka myös on esiintynyt poikamaaotteluissa. Kuususin aggressiivinen peli saa aikaan sen, että bukarestilaiset eivät uskalla pelata tätä tuttua peliä. Siis joka kerta siinä on 2 kuususiläistä ahdistamassa. Siellä on nyt Carroll. Ja kärjessä Kaivonurmi, mutta siellä Peloveditsi estää hänen etenemisensä ja sitten maalivahti Dukanen ottaa pallon itselleen ja antaa sen Masarulle. Rinne katkaisi Hud. Tiainen, jolla riittää tekniikkaa aivan samalla tavalla kuin romanialaisillakin. Kaivonurmi rangaistusalueen rajalla ja sitten Tiainen tulee ampumaan aivan oikein ennakkoluulottomasti laukaus, vaikkakin tällä kerralla yli romanialaismaalin. Ja uskaltaisin sanoa, että täällä stadionilla on enemmän väkeä kuin koskaan ainakaan seurajoukkueiden jalkapalloottelussa Suomessa. Ilves-Juventus-kamppailussa 1984 syksyllä Tampereella oli yli 24 000 maksanutta, mutta kyllä täällä lähennellään kaikkien aikojen jalkapallopelien ennätystä maassamme. Ja sehän on Englanti-maaottelusta viime kesältä 30 311 maksanutta katsojaa. Viimeiset minuutit ensimmäisestä pelijaksosta jäljellä. 0-0 tilanne edelleen voimassa. Mikäli numerot ottelun päätyttyä olisivat vielä 0-0, seuraisi tässä kamppailussa jatkoaika. Ja jos sekään ei toisi ratkaisua, mentäisiin sitten rangaistuspotkukilpailuun tasapelillä. Silloin kun on tehty maaleja, menee jatkoon välieriin Euroopan cupissa Steaua Bukaresti, joka olisi tuollaisella 1-1 tai 2-2 tuloksella tehnyt myöskin vierasmaaleja, joita Kuususi ei 2 viikkoa sitten tehnyt. Kyllä todella ihmetyttää tämä steualaisten peli. He ovat kokeneita, hirveän paljon kansainvälisiä pelejä pelanneita kavereita. Ja eivät kuitenkaan, itseluottamus ei riitä. Muun muassa pääministeri Kalevi Sorsa on seuraamassa Romanian suurlähettilään ja hänen puolisonsa kanssa tätä kamppailua. Mutta on sitten paljon muitakin suomalaisia jalkapallon ystäviä.
kävi tässä kamppailussa miten tahansa suomalaiselle jalkapalloilulle. Tämän ottelun järjestäminen maaliskuussa Olympiastadionilla on jo hieno riemuvoitto. Stoika ja häntä vastassa Annunen. Stoika antaa liian pitkän, Ismo Korhonen vastaan ja siihen pysähtyy jälleen kerran romanialaisten eteneminen kuin seinään. Aggressiivinen häirintäpeli aiheuttaa sen, että stoijalaiset eivät pääse käyttämään hyvää tekniikkaa. Tiainen, Carroll. Mutta yhteispeli ei tällä kerralla mennyt aivan niin kuin oli suunniteltu romanialaiset väliin. Mutta eivät mene heidänkään syöttönsä paikalleen. Annunen, joka taklataan, mutta häneltä otetaan myöskin pallo. Ja näin sitten 6-9 puolustuslinjaa vastassa romanialaishyökkääjiä 3. Ja taustavoima tulee Masaru, mutta ei pääse ampumaan. Stoika kyssyttää päin 6-9 kenttäpelaajaa ja maalivahti Korhoselle ei tule töitä. Ja ensimmäinen jakso saattaa päättyä millä hetkellä hyvänsä. Se päättyy numeroihin 0-0 ja tästä on hyvä sitten lähteä. 10 Petri Tiainen, 7 Juha Annunen, 11 Michael Carroll, kärjet 5 Seppo Nordman, 2 Jarmo Kaivonurmi. Ja sitten Steaua Bukaresti, 1 Helmut Dukadam, puolustuslinja 2 Stefan Jovan, 6 Pelodevitsi, 4 Bumbescu, 3 Barbulescu, keskikentällä 11 Pölöni, 5 Stoika, 10 Balint, 8 Masaru ja kärjet 7 Lakatus, 9 Pitsurka. Kentäpinnassa Lakatus ja tuossa tilanteessa tulee sitten vapaapotku 6-9. Lakatus ei siis pelannut Bukarestin ottelussa pelikielon takia ja samasta syystä on lahtelaisilta pois Hannu Jäntti. Ja siinä näkyy sopivasti lahtelaisten vaihtopenkki, jossa istuvat valmentaja Keijo Voutilainen, joukkuejohtaja Pertti Körkkö, huoltaja Jouko Andelin, lääkäri Antti Tuomikoski. Sitten vaihtomaalimahti Juha-Pekka Mäkipää, pelaajat Jyri Puhakainen, Jari Vuorio ja Sami Vehkakoski. Pelijakson jälkeen kyllä Kuusisi mielestäni on pelannut todella kansainvälistä jalkapalloilua. Ei ole yhtään hermoilu, vaan päinvastoin. Steaua Bukarestin pelaajilla on ollut itseluottamus todella jossain hukassa. Ja Kuusisi erittäin aggressiivisella puolustuspelillä on saanut Steaua Bukarestin lyhyt syöttöpelin, pystysyöttöpelin täysin pois tolaltaan. Stoika menettää keskialueella ja Tiainen näkee hyvin vasemmassa laidassa. Jarmo Kaivonurmen, Stefan Jovan on kuitenkin taitava puolustaja, ottaa pallon pois. Ja sitten Stoika löytää Balintin, jolla oli Bukarestin ottelussa hyviä maalintekotilanteita. Tänään niitä ei ole tullut, ei tullut nytkään. Pallon otti Carroll, mutta bukarestilaisten painostus juuri tällä hetkellä jatkuu. Lakatus maapintaan, siellä on myöskin Hännikäinen ja näin tulee sitten vapaa potku bukarestilaisille. Ensimmäinen tällä ottelun toisella pelijaksolla ja yleisö elää todella innostuneesti mukana aivan parhaalla mahdollisella tavalla. Järjestäjät eivät ole yleisön innostukseen osanneet sittenkään varautua. Tauolla nimittäin levisi tieto, että liput ovat loppuneet kesken ja sen takia on ihmisiä stadionin ulkopuolella. Mutta toivottavasti kaikki nämä katsojat tulevat sitten seuraavaan otteluun. Lakatus ei saa palloa, Carroll. Ja omalle maalivahdille joudutaan rauhoittamaan lähes puolikentästä. Pallon taakse antoi Jovan, nyt se on Bumbesculla topparilla romanialaisjoukkueessa. Sitten Jovan, maajoukkuepuolustaja, pelannut 15 maaottelua, oli mukana muun muassa viime kesänä Suomea vastaan. Kuusisi pystyy todella estämään Steuan pelin ja tämmöiset harasyötöt eivät olleet ollenkaan olennaisia Bukarestin pelissä. Siellä Bukarestissa Steaua todella pystyi pelaamaan. Nyt Kuusisi käy erittäin aggressiivisesti ja ylhäältä jo kimppuun ja teknisten steualaisten peli ei pääse kulkemaan. Jovan. Ja vastassa Carrollista pallo yli, romanialaisten heitto. Ja tässähän on kyseessä siis puolivälieräottelu. Ympäri Eurooppaa pelataan Euroopan cupia tänään ja nimenomaan tässä mestarijoukkueiden kapeissa. Torinossa pelaavat Juventus Barcelona
Belgiassa Anderlecht Bayern München ja Ruotsissa Ullevi-stadionilla IFK Göteborg Aberdeen Skotlannista. Ja mikäli 6-9 nyt sitten selviytyisi tästä kamppailusta aina komeasti välieriin saakka, olisi sen vastustaja jokin näistä joukkueista. Jovanin heitto taaksepäin. Keinoa ei nyt keksitty, millä olisi tuosta lähdetty ylös. Näin Pelodevitsi antoi omalle maalivahdille. Sitten puolustaja Parku Lesku ja siellä ylhäällä suomalaiskärjet Kaivo Nurmi ja Nordman häiritsevät. Steualaiset eivät ole pärjänneet näissä ilmapalloissakaan ja ottaa huomioon kuitenkin pituuspelivoiman. Mutta tilanne on se, että myös ilmapeli vaatii tiettyä asennetta ja kun sä menet oikea-aikaisesti tilanteeseen ja päättäväisesti, niin sä monesti voitat se pääpelitilanteen. Ja tätä päättäväisyyttähän nimenomaan 6-9 on ollut ja sillä on ollut itseluottamusta. Sellaista itseluottamusta, jota viime vuosina on suomalaiseen jalkapalloon tullut. Ja 6-9 on yksi niistä joukkueista, joka nyt erittäin näkyvästi on tätä itseluottamuksen lippua ennakkoluulottomasti heiluttanut. Ja 6-9 sinivalkoiset liput liehuvat katsomossa joka puolella, kun Jovan antaa rajaheiton. Lakatus yrittää syöttää itselleen kantapäällä, joutuu siinä Remeksen kaatamaksi. Remes on kuin postimerkki lakatuksessa kiinni. Ile joutuu nyt sitten tällä kerralla aiheuttamaan kuitenkin vapaapotkun ja näin se annetaan 3 metrin päästä sivurajasta. Nyt täytyy ottaa lyhyt tuossa tarkasti, ettei vaan tule. Kierteinen pallo menee suomalaispuolustajan päähän. Tilanne kuitenkin jatkuu sillä tavalla, että pallo vielä romanialaisilla. Sitten se tulee Kärölille, joka rahoittaa hienosti Ismo Korhoselle. Toi Lakatuksen äskeinen vapaapotku, niin se oli minusta erittäin huonosti keskitytty tilanteeseen. Kyllä erikoistilanteet, ne vaatii todella asennoitumista siihen. Kyllä potkutekniikka silloin, jos niitä todella on, niin tuo tulosta. Potkutekniikkaa miehellä varmasti on. Siinä oli vähän sellainen, näkyi tuossa esityksessä, että hän vain potkaisi palloa sen ajan enempi ajattelemaan. Se on epävarmuus. Itseluottamuksen puutetta. 6-9 on aggressiivisella pelillään saanut steualaiset pois päiväjärjestyksestä. Itseluottamuksen puutetta Lakatuksella ei ollut, kun hän teki muun muassa maalin Budapestin Honvedille kotiottelussa, jonka Bukarest voitti 4-1 tämän kapin toisella kierroksella. Käröllä taistelee esimerkillisesti sitten pallon Valintilla. Häntä vastassa Tiainen, sitten yritti pallon riistoa Annunen. Bölöni antaa Stoikalle. Stoika löytää Pitsurkan ja nyt tuli sitten väläys tuolta Pitsurkalta, kärkipelaajalta, joka on tehnyt tässä kapissa 2 maalia, 1 maalin Alan Simonsenin tanskalaisjoukkuetta Veineä vastaan ja 1 Honvedia vastaan, mutta ei yhtään Lahden 6-9 vastaan. Siinä oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun he pääsivät pystysyötöin pelaamaan kaverin vapaaksi ja siinä oli varmistava pelaaja Esa Pekonen jo liberona siirretty pois, että tämä oli oikeastaan ensimmäisiä kertoja. 2 on ollut tässä pelissä. Äsken tavoiteltiin jälleen Pitsurkaa, tilanteen ratkaisi Hännikäinen, otti pallon lahtelaisille. Siitä taistelee nyt Käröllä ja sitten tuli jo Lakatuksen harhasyöttö, Pekonen oli edessä. Pekonen on erittäin pallovarma pelaaja, nyt pelataan jo kädellä. Ja näin tulee sitten romanialaisille vapaapotku suomalaisyleisön vielyksistä huolimatta. Käsivirhe ja vapaapotkuhan siitä on aina sitten seurauksena. Stoika tuo vapaapotkun antoi. Rinne. Ja Remes. Suomalaispuolustajat, jotka taistelevat tilanteessa. Pallo edelleen romanialaisilla. Ja vapaapotku tulee nyt sitten 6-9. Esa Pekonen, 6-9 kokenut kapteeni. Ikää miehellä kuitenkin vasta 24 vuotta, parhaat pelivuodet edessäpäin. Seppo Nordman. Ja sitten Kaivo Nurmi.
Jarmo Kaivonurmi on 28-vuotias pelaaja, jonka aikanaan Keijo Velho-Voutilainen toi Kuopiosta mukanaan Lahteen mestaruussarjassa. Mielentä viime vuonna oli hieman maalihyvä kadoksissa, mutta se löytyi sitten jo näissä Euroopan cupin otteluissa Leningradin Zenittiä vastaan. 6-9 esitysten arvoahan lisää vielä se, että joukkueen paras maalintekijä viime vuoden SM-sarjassa ja sitten kahdella ensimmäisellä kierroksella tässä cupissa Ismo Lius on näistä peleistä pois. Poissa on myöskin Markus Törmal, joka muutti Valkeakosken Hakaan, sekä viime kesän ja syksyn englantilaisvahvistus Kenny Mitchell. Minusta kuitenkin on tärkeintä se, että 6 nykyinen joukkue Keijo Voutilaisen johdolla on. He tietävät nämä poissaolot, taitavien kavereiden poissaolot, mutta he ovat asennoituneet siihen, että ne on poissa eikä mitään jossitella. Ja minun mielestä suomalainen jalkapallo tarvii nimenomaan sitä, että niillä pelataan millä pystytään ja luotetaan vain itseemme. Ja annetaan parasta tuolla kentällä koko ajan. Kyllä 6 on sitä nimenomaan tehnyt. Nimenomaan tämä minusta tämmöinen, että pelityyli on kansainvälistä, niin se on minusta tärkeää. Ja nyt on sitten havautumassa tilaa oikealla Tiaisen keskitys, jota vastaanottamassa oli myös Hood. Pallo meni kuitenkin hieman liiaksi eteen. Lakaatusta hakevat nyt romanialaiset kärjestä ja hän pystyy jättämään hienosti taakse sitten Balint, joka Romaniassa tuollaisessa tilanteessa lähti suoraan eteenpäin pallon kanssa aikaili nyt ja pelasi taaksepäin. Romania on näkemässä vaihtoa tähän. Todennäköisesti Lucian Balan on tulossa kentälle. En vielä ole nähnyt kuka otetaan pois, mutta he yrittävät saada hyökkäykseen voimaa. Ja siinä otetaan sitten jalat rumasti alta takapäin Kampilla Petri Tiaiselta. Ja Juha Annunen asettaa pallon kenttään vapaapotkun merkiksi. Mihail Masaru saattaa esimerkiksi olla se pelaaja, joka nyt sitten lähtee, kun romanialaiset vaihtoluvan saavat pois kentältä. Mutta katsotaan tämä 6-9 vapaapotku. Juha Annunen ja tuonne rangaistusalueen keskelle, ei kuitenkaan oman pelaajan päähän. Hännikäinen selvittää tuon romanialaisahdistelun. Hännikäinen vastaan Lakatus ja sitten tehdään paitsioansa. Paitsioon jätetään Pitsurka. Ja aivan oikein Masaru keskikentältä pois ja sinne sitten Lucian Balan, mies, joka pelasi koko ottelun 2 viikkoa sitten Bukarestissa ja oli silloin siis avauskokoonpanon pelaaja. Masaru on pelannut tuolla vasemmalla puolella linkissä ja todennäköisesti Balint siirtyy vasemmalle puolelle ja Balan tulee oikealle. Ja uskoisin, että nytten Steaua yrittää saada tuon Balintin ylösnousuja tuolta vasemmalta, koska se oikealta onnistuu. Paitsi jälkeisen vapaapotkun antoi Esa Pekonen ja sitten Jovan Kärron oli jo tiiviisti pallon perässä, ei kuitenkaan ehtinyt paikalle. Pallon pitää kentällä Rinne. Tuo oli Remes, jonka jalasta pallo sitten kuitenkin menee yli, vai mikä on rajamiehen ratkaisu. Siinä on tuomari paikalla ja tulossa on vapaapotku 6-9. Jalat otettiin lahtelaispelaajalta pois alta. Carroll, jonka jalasta nyt sitten pallo tuonne jäätikön puolelle. Jäätynyttä vettä on tuossa tarkkan päällysteen päällä juoksuradalla, niin kuin kuvat hyvin kertovat. Kyllähän täällä Helsingissä sentään vielä luntakin on, vaikka satoja talkootunteja on tehty. Täällä on ollut pari viikon ajan jalkapallojunioreita lapioineen tekemässä katsomoon tilaa. Ja tuota tilaa tosiaan sitten tänään on tarvittu. Toista jaksoa pelattu 13,5 minuuttia. Numerot Helsingin Olympiastadionilla Euroopan cupin puolivälieräottelussa Lahden 6-9. Steaua Bukarest edelleen tasan 0-0. Maalipotku Bukarestilla. Pelodeditsi. Ja suomalainen pää nousee korkeammalle kuin Lakatuksen mustasilkkinen tukka. Siinä oli paikalla hänen vartijansa Ilkka Remes. Balan miehen ensimmäisiä kosketuksia palloon.
Ja sitten Bumbescu. Esa Pekonen, tämän jälkeen Remes. Ja tuo pallo tulee Pekosen päähän. Balan ottaa pallon alas, niin kuin aivan oikein on tuossa tilanteessa. Syöttö on huono, katkaisemassa Annunen. Sitten taistelee Carroll. Lakatus. Ja nyt tulee keskitys, kiertää kuitenkin maalivahdille päin, ja näin ei tuossakaan sitten hätää ollut. Näitä tämänlaatuisia keskityksiä ei kyllä romanialaisilta paljon ole nähty. Ei, kyllä peli on todella ollut keskikentän peli, ja molemmilla Romania on joutunut Kuusisin pelin johdosta muuttamaan pelityylinsä täysin. Ja oikealta hyökkää sitten Kuusisin. Saa rajaheiton. Tulee pitkä Jari Rinteen heitto. Jari Rinne on näyttänyt pitkien heittojen erikoismies. Ja siellä on jo 5 Kuusisin pelaajaa vastustajan rangaistusalueella. Ja tuosta ruuhkasta pitäisi nyt päästä tökkäämään vaikka kärkipotku nopeasti kohti Romanian maalia, mutta pallo osui lattalaispelaajan käteen. Ja tästä vapaa potku romanialaisille. Nämä erikoistilanteet, pitkät heitot ja kulmat, ne on erittäin vaarallisia sen takia, että vastustaja ei uskalla todella ottaa riskejä siellä, pelkäävät virheitä, ja kun päättäväisesti sinne menee, niin niitä saa yleensä hyödyksi käytettyä. Carroll, sitten Balan, jätti pallon ennen Annusta, Bölöni, Annunen, Carroll. Pelin luonne on se, että tämä on siis taistelua. Tässä on nyt kaikki hienoukset pois. Lakatus ja pystyy etenemään ohi Rinteen. Vastassa on Pekonen. Ja tuossa tilanteessa mieheltä puuttuu sitten maltti täysin ja hän ei näe tuota kenttää. Ei näe miestä siellä mukana. Syöttö olisi ollut paikallaan. Hän selvästi yrittää omaa laukausta, omaa ratkaisua liian hätäisesti ja hukkaa siinä nyt monen 10 000 lein paikan. Tilanne oli todella se, että Lakatuksen päämääränä oli pelkästään maali, eikä huomannut, että Pitsurkka oli täysin viiden rajaviivalla vapaana. Korhosen maalipotku. Stoika. Annunen. Hännikäinen. Tilanne on paitsio. Pitsurka 3-4 metriä ja paitsion puolella. Ei mitään hätää taaskaan Kuusisin puolustuksella. Esa Pekosen erinomainen oivallus lähtee tekemään paitsioansa. Keijo Voutilainen, 49-vuotias valmentaja, joka Karttapään kautta, pitkän tien kautta on opiskellut itsensä jalkapalloveloksi, niin kuin häntä yleisesti kutsutaan. Suomen mestari pelaajana ja pelaajavalmentajana myös Australian mestari. Balan, romanialaisten vaihtopelaaja tässä kamppailussa. Sitten Lakatus, äskeisen maalitilanteen hukkaaja. Tiainen, joka on tehnyt erittäin paljon töitä. Remes rauhoittaa, antaa pallon Pekoselle. Pekonen etsii korkealla kärkeä, etsii Kaivonurmea ja Kaivonurmi pääsee palloon, mutta kuinka käy jatkossa, siinä sitten kookas romanialaispuolustaja Jovan tulee paikalle, tulee myöskin Annunen. Ja niin kuin Martti äsken sanoi, taistelua tämä on nyt molemmin puolin. Jokaiseen palloon tullaan tosissaan, jokaisesta sentistä tuolla kentällä todella taistellaan. Vapaa potku Kuusisilla ja Juha Annusella. Kierteisellä vaparilla haettiin siellä omaa pelaajaa, mutta pallo lähti liian kovalla vauhdilla ja kiertyi näin saman tien yli päätyrajan. Tämän pelin ratkaisuhan tulee, koska se on tämmöistä taistelupeliä ilman minkäännäköisiä hienouksia. Ratkaisuhan tulee olemaan nyt fyysinen kunto ja kuntokysymys. Pienikin virhe voi saada aikaa pahoja tilanteita ja se on nimenomaan kunto. Hännikäinen. Ja sitten kolmaskin romanialaishyökkääjä ylhäällä tässä tilanteessa, mutta taas kerran ajaudutaan keskelle sumppuun, palloa ei annettu oikealle
jossa Balan olisi ollut vapaana. 3 miestä ja ei saada palloa liikkeelle, vaan yritetään yksin viedä läpi, koska nyt ei voi ainakaan kenttää syytää siitä, ettei syöttöpeli kulkisi. Tämä lämmitetty stadion, sen viheriö, todella viheriöstä voi puhua, vaikka maaliskuu on kerta kaikkiaan erinomaisessa kunnossa. Ei kenttä koskaan syksyllä ole näin hyvin pelattavissa kuin juuri tänään. Kyllä täytyy suomalaisen jalkapallon puolesta kiittää niin 69 kuin Helsingin kaupunkia, stadionia siitä, että he ovat uskoneet tähän. Ja kiitos täytyy antaa myöskin sitten kaikille suomalaisille jalkapalloilun ystäville, jotka ovat tänne paikalle tulleet kannustamaan 69 tässä tärkeässä kamppailussa. Kuulin, että Suomen maajoukkueellekin on perustettu fanklubi. Nämä kaikki ovat sellaisia asioita, jotka omalta osaltaan voivat viedä suomalaista jalkapalloilua eteenpäin. Ilman tukea ei urheilujoukkue kerta kaikkiaan voi menestyä. Sillä on arvaamattoman suuri vaikutus näissä kansainvälisissä koitoksissa. Kyllä sanoisin, että tämän yleisön tuki 69 pelaajille on ollut erittäin hyvä ja 69 on aika paljon sen ansiota pystynyt todella pelaamaan kansainvälistä jalkapalloilua. Carroll, mutta romanialainen syötön väliin ja saa nopeasti myös pallon haltuunsa. Nopeasti sieltä palasi puolustukseen myöskin Rinne. Nyt on paha tilanne. Lakatus vastaa Remes ja sitten takana mies ampuu, sijoittaa ohi. Siinä oli sellainen kerta kaikkiaan paikka, että tuossa Ismo Korhonenkaan kuusissa maalissa paljon ehtinyt miettiä. Hänellä ei ollut enää mitään tehtävissä. Lakatus jättää tällä kerralla erinomaisesti. Hän ymmärtää Pitsurkan aivoitukset. Pitsurkan, joka takamiehen paikalla aavistaa tilanteen, mutta sijoitus on hieman epätarkka. Ja siinä oli sitten jo hieman sitä onnea, jota hyvä joukkue aina näissä tasaväkisissä kamppailuissa tarvitsee. Tuossa Jovanin keskityksessä sen sijaan ei sen ihmeellisempää hohtoa ollut. Nyt Steaua Bukaresti hakee ehkä liian innokkaasti sitä ratkaisuja ja tommoset pitkät pallot, niin ne kyllä Ismo hyvällä vastaantulolla tuolla maalilla korjaa. Pikkasen on Steaua saanut keskikentällä kyllä nytten otetta ja siinä on ehkä väsymyksellä osuutta. Toivottavasti 69 jaksaa vielä painaa. Ja oma maali tietysti olisi tehtävä muussa tapauksessa jatkoajalla, ja sitten jos ei tässä maaleja tule, väsymys tuntuu entistä pahempana. Pahan näköistä on se, että kentällä ontuu Juha Annunen, mutta tämä on hyvän näköistä. Jarmo Kaivonurmen keskitys vasemmalta ja nyt paikalle suomalaispelaaja, mutta ei aivan oikein tule Tiaiselle tuossa tuo pallo. Hieno hyökkäys vasemmalta. Se oli erinomainen keskitys. Lakatus pyrkii samaan sitten oikeassa laidassa kentän toisessa päässä, mutta Hilkka Remes saa kymmenien tuhansien ja suomalaiskatsojien sympatiat riistämällä pallon hallitusti itselleen ja omalle joukkueelle. Pitsurka. Ja tätä vastaan sitten raivokkaasti Esa Pekonen. Ja sillä tavalla, että sen toteaa myöskin Kristov, ottelun tuomari. Ja näin tulee vapaapotku romanialaisille. Balan ja Lakatus, joka on mielestäni tällä toisella jaksolla kohentanut peliään, vaikka tuon yhden tilanteen hukkasikin. Ja taas keskeltä haettiin paikkaa. Balan. Carroll vastaan. Ja nyt Carroll myöhässä. Lakatus. Balan. Ja sitten pallo suomalaisille. Väsymys tuntuu näissä tuollaisissa juoksupallotilanteissa. Selvästi myöskin romanialaisten pelissä. Ja tietysti näitä, niin kuin äsken jo totesimme, sitten syöttöharhoja väsymyksen johdosta tulee keskikentällä myöskin suomalaisille. Hännikäinen heittämässä. Jyrki Hännikäinen on 69 nuoria miehiä, 20-vuotias kaveri vasta hänkin. Mutta kokemusta, kansainvälistä kokemusta jo nuorten maaotteluista. Ja tuossa tilanteessa sitten jalka vaarallisesti korkealla. Ja vapaa potku romanialaisille. Ja maan pinnassa Lucian Balan.
Bumbescu antaa lyhyenä tuon vapaapotkun. 24 minuuttia johtoistakin jaksoa pelattu, numerot edelleen 0-0. Ja siinä on tullut paha harhansyöttö romanialaisille. Väliin oli vaarallisesti menossa Seppo Nurkman, voimakas lahtelaiskäärki. Erittäin ennakkoluulotonta peliä ja noita kannattaa nimenomaan katsoa noita. Väsymyksen myötä tulee syöttöharhoja ja kaikki poikittain syötöt omassa päässä. Ne voi olla erittäin ratkaisevia, niitä kannattaa todella kytätä. Ja nyt hyvä pystysyöttö, sen antoi Hannunen. Mutta menee kuitenkin hieman liian pitkäksi ja näin pääsee Dukadam ottamaan pallon itselleen. Pekonen, Lakatus, Pitsurka. Esa Pekonen loisteliasti saksipotkulla pallon pois omalta rangaistusalueelta. Siinä oli erinomainen yksilösuoritus Esalta. Viainen hienosti pallo alas. Hannunen kääntää Käröl vasemmalla vapaana. Mutta siihen venyttää sitten jalan eteen myös Balan. Kulmureita ei ole tällä jaksolla vielä nähty. Nyt sellainen tulee sitten Kuusysille ja sitä antamaan Michael Carroll, 24-vuotias englantilaispuutarhuri, joka viime kaudella Suomen mestaruussarjassa teki 6 maalia. Ja näin lähtee. Ja lähtee hyvin, erinomaisesti siihen Hannusen päähän. Oliko tuo Mara suunniteltu kuvio? Mä uskoisin näin nimenomaan sen takia, että Mike Carroll yritti kovaa tohon. Se ehkä meni liian kauas, mutta siinä pääsi kuitenkin Junnu puskaamaan vauhdista ja se on minusta aika tärkeää kyllä, että siihen pääsee todella niin päälle painamaan. Junnu ei suinkaan päässyt puskaamaan, vaan puskemaan. Joo, ja kaikki näitte, että siinä tuli vaarallinen tilanne, yksi parhaista tässä ottelussa. Ja olisipa siitä sitten, kun pallo olisi hieman alemmas tullut, no kaikki tiedätte, mitä olisi voinut tulla, jätetään jossain huonommaksi. Balan, Jovan. Lucian Balan on erittäin teknillinen pelaaja, ehkä hieman voimaton tuossa romanialaisten keskikentällä. Ja juuri tästä syystä hän kenties ei ollut avauskokoonpanossa. Hänellä kuitenkin pallo taas. Ja hän on myös mielestäni jakanut sitä hyvin. Hän toi Lakatukselle. Kärjestä hakee paikkaa Pitsurka. Mutta nyt tulee sitten takaa Pölönik, joka hukkaa kyllä kerta kaikkiaan sellaisen paikan, että ei uskoisi tältä kokeneelta 88 A-maaottelun mieheltä, että hän tuosta ei pystynyt nostamaan Ismo Korhosen yli. Ja tässä tilanne uudestaan. Mutta se oli taituri, teknisen jalkapalloilijan oivallus. Hän oli päättänyt, hän oli pannut omalle tietokoneelle merkiksi, että täytyy yrittää nostaa yli. Ismo voitti tämän kaksinkamppailun. Ismo on voittanut monta näitä kaksinkamppailuja. Balan. Ja maalivahdista kun monta kertaa noin käy, tulee sitten helposti vastapuolen kenttäpelaajille jo tuollainen henkinenkin este. Jovan. Stoika. Laukaus tuottaa hänikäisestä suuntaan, mutta Korhonen näkee hyvin. Ja nyt yritetään Rinteen nopeata ylösnousua. Hän pystyy siihen ja... Viainen Carroll hakee vasemmalta, samoin Kaivonurmi. Oikealla vielä pelataan. Jälleen Viainen erinomaisesti. Viainen itse rangaistusalueella. Ja nyt sitten pallo romanialaisille. Stoika. Erinomainen syöttö, Pitsurka. Ja taas taaksepäin. Taas taaksepäin. Kuusysin puolustus pystyy peittämään nämä. Tekee Balan näkee. Ylös nousseen Velodeditsin. Siinä oli kyllä paitsiotilanne jo todennäköisesti. Aikaisemmin näyttää siltä, että rajamies oli sen. Mutta täytyy ihmetellä näiden ammattimiesten ratkaisuja, koska siinä on todella ollut muutama erittäin hyvä tilanne ja kuitenkaan he eivät ole pystyneet siihen ratkaisuun. Omat päätelmänsä tilanteesta on tehnyt Ismo Korhonen ja ollut sitten erinomaisesti pelissä mukana. Ollut se viimeinen este ja muuri, jotta romanialaiset eivät ole maalia saaneet. Carroll
ja kärkipelaajia on edessä. Ehtiikö? Ei ehdi aivan tilanteeseen Nordman. Siellä loukkaantuu hieman romanialaispelaaja. Taistelua käydään kuitenkin jo muualla. Carroll vapaana. Ja jakaa pallon tuonne keskelle. Siinä ovat kuitenkin nuo kaksi pitkää miestä romanialaispuolustuksessa. Pelodedici ja Bumbescu. Carroll yritti saada seinäsyöttöä tuonne eteen, ei aivan onnistu. Näin pallo yli ja rajaheitto 6-9. Kenttäpinnassa Marian Lakatus, 21-vuotias A-maajoukkueen pelaaja, joka teki maalin Timisoarassa viime elokuussa Suomea vastaan. Ja nyt joudutaan sitten hänet kaatamaan. Kaatajana on Remes. Vapaa potku tulee Bukarestille. Stefan Jovan, 25-vuotias maajoukkuepuolustaja. Ilkka Remes on todella joutunut kovaan tehtävään eteen. Lakatus, he ovat juoksuttaneet Lakatusta kovasti ja mielestäni Ilkka on todella pystynyt pysymään mukana tässä vauhdissa. Oli äskenkin katkaisemassa tilannetta, ottaa pallon päällä. Mutta häntä myös työnnetään. Ja virheensä myöntää Velonit. Vapaa potku tulee suomalaisille. Ja nythän se pitäisi nopeasti antaa. Remes. Velonille menee vastustajalle tuo potku. Ja paitsi jos aivan selvästi Lakatus metrin verran. Siinä oli linjamies kyllä erinomaisesti linjalla. Se ei ollut, se oli puolesta metristä kiinni, mutta erinomaisesti. Ilkka Remes, 22-vuotias kaveri, joka 27 kertaa on ollut A-maajoukkueessa mukana. Lisäksi hänellä on 8 poikien ja nuorten ottelua tilillä. Ja siinä kaadettiin sitten Petri Tiainen. Rajaheitto kuitenkin vain seurauksena. Remeksen heitto ei mene omalle pelaajalle. Lakatus Remes, mutta väliin tulee Pekonen. Voimakkaasti tilanteeseen myöskin Pitsurka. Ja sen verran Esa tuossa häntä työsi, että miehen tasapaino horjui. Joka tapauksessa siinä oli sitten 6-9 heitto ja näin käynnistetään tuolta oikean kautta. Siellä on Jari Rinne nössy nyt vähän ylemmäs, eli ne Jari Hudin kanssa pystyvät hyvin vaihtamaan kyllä paikkaa ja tällä lailla toinen saa aina välillä huilata ja tehdä töitä. Siis edelleen Teuvan nämä pystysyötöt, niin ne menee kyllä, ne on tuhon tuomittuja. Ottelu on pelattu toista jaksoa 32 minuuttia. Kun tulee Carroll vasemmassa laidassa, josta lähtee hakemaan paikkaa myös Kaivonurmi. Carroll ei enää näe häntä, menettää samalla pallon. Stoika, bukarestilaiskapteeni, pystysyöttö Lakatukselle oikealle tällä kerralla perille. Tämä jättää Remeksen. Ja ajautuvatko romanialaiset jälleen sumppuun? Siltä näyttää. Kyllä, taas kerran. Ja nyt on mahdollisuus vastaiskuun keskirajalla. Ei kuitenkaan sitten suomalaispelaaja Kaivonurmi saa palloa haltuunsa. Tuossa tilanne ei olisi ollut paitsio. Jovan. Jarmo oli huolimaton ja toisaalta kyllä väsynyt, että hän ei jaksanut keskittyä sillä lailla pallon haltuunottoon. Ja aika lähellään häntä myöskin oli vastustajan häirintä. Pallo nyt Remeksellä. Tiainen. Ennakkoluuloton nuori mies. Ei kuitenkaan löydä Seppo Nordmania, joka oli tarkassa vartioinnissa. Sitten nousee vaarallinen puolustaja Stefan Jovan. Jäi siinä pysäyttämään vauhtia. Olisiko hänen pitänyt lähteä nyt itse tuosta välistä? Eväät loppu siinä. Pitsurkka odotti nimenomaan, että hän antaa seinäsyötön tai lähtee itse. Ja Jovani ei tiennyt todella mitä hän tekee. Ja tapahtumat jo toisessa päässä Jovanin esitykseen, niin kuin kuva äsken hyvin kertoi, Emerit Sienei, eikä toinenkaan valmentaja Jordan Nesku suinkaan ollut paikalla. Ja tässä ottelussa on tehty kaikkien aikojen jalkapalloottelujen yleisöennätys Suomessa. Se on tehty maaliskuussa 1986. 32 522 maksanutta katsojaa on paikalla. Kukapa olisi uskonut tätä vielä kuukausi
2 viikkoa sitten. Erittäin hienoa jalkapalloileva, urheileva Suomi. Ja erittäin hienoa on vielä tuo Kuusisin taistelu, 34 minuuttia tätä jaksoa pelattu. 11 minuuttia vielä varsinaista peliaikaa jäljellä, jollei ratkaisua suuntaan tai toiseen sitä ennen tulee. Näemmekö me vielä tässä kamppailussa jatkoajan, se ratkeaa aivan pian. Ja mikäli tämä ottelu muuten jatkoajalle tekee, olemme TV2 tehneet sellaisen ratkaisun, että teille esitetään tuo jatkoaika kokonaisuudessaan sitten illan viimeisen ohjelmistoon merkityistä ohjelmista viimeisen päätyttyä, eli alkaen kello 20.05. Mutta palataan tähän asiaan vielä, kun varsinaista peliaikaa 23.05 luonnollisesti on jatkoajan mahdollinen esitysaika, jos tuollainen jatkoaika tulee. Remes. Siinä Hännikäinen otti Pitsurkan taas, että hän ei päässyt pelaamaan. Kyllä kerta kaikkiaan Remeksen ja Hännikäisen vartiointityö on ollut erittäin hyvää. Pelodeditsi esti Jarmo Kaivonurmen etenemisen ja tästä estämisestä tulee nyt vapaa potku Kuusysille ja vaparin antaa Michael Carroll. Kaivonurmia tavoiteltiin Pelodeditsi ja sitten hyppää sieltä vielä toinen suomalaispelaaja tilanteeseen. Nordman, mutta oli selvästi myöhässä. Nämä on erittäin pahoja ottaa nämä vastustajan, nämä Kuusysin pallot, korkeat keskitykset, vaikka Kuusysin pääpelivoima ei olekaan niin kova, mutta pojat suojaavat erittäin hyvin. Bumbescu, Adriano Bumbescu, ja yleisö osoittaa nyt suosiota itselleen, kun maksaneiden katsojien määrä sille täällä ilmoitetaan. Stoika tuo kuitenkin romanialaishyökkäystä ja tuo sitä tyypilliseen bukarestilaiseen tapaan, niin kuin näissä peleissä kumma kyllä on nähty. Ihmetellä täytyy edelleen tuota mielikuvituksettomuutta, jota joukkue on esittänyt. Ja niin kuin Martti on tässä ottelussa jo todennut, paljon on nyt pantava jo sitten paineiden tiliin. Carroll suomalaisista pallon perässä, edessä oli kuitenkin Balan ja sitten maalivahti Dukadam. Ja romanialaispelaaja Pitsurka, 29-vuotias kärki paitsiossa, vapaa potku Kuusysille. Ja siinä lääkitään sitten Juha Annusta, joka jo tuollaisen vajaa 10 minuuttia sitten joutui ontumaan. Jouko Andeliin oli huoltaja, joka antoi miehelle siinä kylmää suihketta. Kaivonurmi tällä hetkellä pelaa siis 6-9 kenttäpelaajalla. Stoika tuo palloa ylös. Loukkaantumisiin ei kerta kaikkiaan olisi varaa. Ja näin haukeaa Pitsurkalle tilanne, mies kuitenkin liian pieneen kulmaan, mutta takana on romanialaisia ja vapaakin mies löytyy, hän on Stoika. Mitä tekee joukkueen kapteeni, erittäin paha laaka keskitys, jos tuo puskuheittäytyminen olisi onnistunut, olisi maali hyvinkin lähellä tuossa ollut. Siinä keskitys oli todella hyvä ja kova, siinä Pölöni yritti vaan ohjata palloa, että siinä ei hän ei todella pyrkinyt tekemään sitä. Mutta sitten Korhonen otti tuon seuraavan keskityksen, niin kuin näitte erittäin hyvin haltuunsa. Juha Annunen nähdäkseni jälleen pelissä mukana. Kaikki pelaajat ovat leikissä myös Kuusysillä. Ja mitä tekee sitten Petri Tiainen? Antaa hienosti taakse Kaivonurmelle. Ja Kaivonurmen laukaus on mennä romanialaismaaliin. Hallitusti pelattu Petri Tiainen, nuori pelaaja, jolla järki väsyneenäkin leikkaa. Hän antoi erinomaisesti ja hyvä oli myös Kaivonurmen laukaus. Mutta mitä sitten toisessa päässä? Keinot loppuvat romanialaiskaksikolta. 3 miestä oli tuossa mukana. Ja tässä näette tuon Tiaisen harhautuksen ja sen jälkeen syötön. Kaivonurmi löytyy takaa. Siitä lähtee tämän ex-kuopiolaisen laukaus. Maalivahtista ponnattaneen pallon suojaa sitten Bumbescu ja Dukadam paikkaa tuon erehdyksensä. Kuusysin johtomaali ottelussa erittäin lähellä. Kaivonurmi minun mielestä vielä laukoi hyvin. Hän paino sen ettei se noussut ylös. Ja laukauksessa oli voimaa takana ja senpä takia se sitten kimposi vielä maalivahdista. Ja olipa mennä hänen altaankin. Pekonen katkaisee. Annunen.
Kyllä Steuan keskikenttä myös on väsynyt, eivät jaksa ollenkaan tukea hyökkäystä ja kärjen ja keskikentän väli on päässyt liian suureksi. Ja siellä kaadetaan nyt sitten Tiainen, nyt tulee erikoistilanne Kuusysille ja millä tavalla uskot Martti nyt ratkaisua yritetään? Siinä on todennäköisesti semmoinen tilanne, että jos Juha Annunen ei mene suoraan ampumaan, niin tilanne pelataan Juha Annuselle, joka laukaisemaan, mutta näyttää siltä, että Junnu on itse siellä. Yrittäisikö banaania? Todennäköisesti sitten Petri Tiainen yrittää sitä, koska Petrillä on erittäin hyvä potkutekniikka. Kyllä. Pekonen olikin yllättävä ratkaisu Kärölille. Käröl pääsee keskittämään. Ja nyt Pekonen pääpelin voimaa tuomassa siellä aivan maalivahdin edessä. Samalla hyppää hieman maalivahdin päälle vapaa potkuun romanialaisille. Siinä oli hieno yllättävä kuvio. Se oli kerta kaikkiaan hieno ja justiin tämmöisessä tilanteessa niin nopea pelaaminen on hyvin. Tässä on Esan virhe se, että hän ei katsokaan palloa, vaan ryntää päälle. Jos hän olisi seurannut palloa, niin voisi olla ollut, että tuomari ei olisi viheltänyt sitä. Kyykkä. Puhutaan nyt yleisön, varsinkin ne, jotka ovat Lahdessa. Lahdessaan tämä 69 nimenomaan tunnetaan tällä Kyykkä lempinimellä, mistä se sitten johtuneekaan. Hännikäinen pallon perässä. Ja sitten punapaitaiset romanialaiset lähtevät syöttelemään poikittain, vai löytyykö uutta kuviota? Stoika. Balint kiertää Tiaisen. Ja nyt on vaarallinen ruuhkatilanne ja niin siinä sitten käy, että romanialaispelaaja pääsee tuikkaamaan pallon Ismo Korhosen taakse. Erotuomari näyttää keskelle. Mitään epäselvää tuossa ei ole. Viktor Pitsurka, joka muuten on ollut Jyrki Hännikäisen pihdeissä, pääsee sitten heittämään kylmän suihkun suomalaisten niskaan. Täällä pienessä pakkasessa Helsingin Olympiastadionilla, muuten erittäin lämpimässä jalkapallojuhlan tunnelmassa. Pelattu oli 41 minuuttia, kun Steaua Bukarest menee 0-1 johtoon tässä kamppailussa. Siitä lähtee Pitsurkan tarkka sisäteräohjaus aivan sinne tolpan viereen. Ismo Korhonen ei pääse tilanteeseen mukaan ja näin Steaua Bukarest on nyt sitten erittäin lähellä Euroopan cupin välieräpaikkaa. Mutta nyt on parasta iskeä, nyt on paras aika iskeä takaisin ja näyttää siltä, että Esa Pekonen on nostettu kärkeen ja nyt tulee pitkä heitto. Tämä on se tilanne pelissä, jolloin vastustaja vielä on tuossa oman maalinsa lumoissa ja nyt on mahdollisuus iskeä vastaan. Nyt tulee pitkä heitto ja uskoisin, että erittäin vaarallinen tilanne. Jari Rinne, ja sehän täytyy tietysti muistaa, että jatkoon pääsyyn vaadittaisiin Kuusisilta nyt 2 maalia. Tasapelituloksella 1-1 menisi vierasmaalisäännön johdosta tuo romanialaisjoukkueen jatkoon. Toivottavasti nyt loppuun saakka tämä ennätyskatsomo jaksaa antaa kannustusta myös 69 joukkueelle tuosta takaiskumaalista huolimatta tai nimenomaan 69 joukkueelle. Tuo Martin ennustama pitkä heitto tulee, Rinteen heitto ja sitten maalitilanne. Mutta ei tule laukaisupaikkaa, Hännikäinen taistelee voimakkaasti ja kun nyt 69 joutuu satsaamaan voimalla tuonne hyökkäykseen koko rintamalla, saattaa tietysti tulla uusia vaaratilanteita myös tuonne omaan päähän. 69 on ottamassa vaihtoa. Kentälle tulee Jyri Puhakainen numero 13. Hän on valmentaja Keijo Voutilaisen uusia löytöjä. Ja tuolta otetaan sitten kärjestä Jarmo Kaivonurmi pois ja näin haetaan uutta voimaa sinne ylös. Vaihto tulee myöskin romanialaisille. Siinä Jarmo Kaivonurmi, joka erittäin hienosti pelasi tuon tilanteen, missä hän Tiaisen syötöstä pääsi ampumaan. Numero 16 on Maarin Radu Kakkonen ja tuo toinen tarkoittaa nimenperässä sitä, että Romaniassa on peräti 3 samannimistä jalkapalloilijaa, jotka näin sitten on erotettu, on 1, 2 ja 3. Niin vaikka takaiskumaali tuli Kuusisille, joukkue on pelannut erittäin hienosti. Ei kannattaisi nyt miestä mäessä unohtaa, vaan auttaa joukkuetta loppuun saakka. Tiainen, eräs parhaita Kuusisissa tänään, sitten Michael Carroll
menee antamaan. Eipäs mene, hän jätti siihen pallon. Tiainen antaa vapaapotkun. 3 miehen muuri romanialaisilla. Kierteinen vapaapotku takanurkkaan suoraan maalivahdille. Siinä Juha Annunen odotti kyllä syöttöä, hän olisi päässyt sen vetäsemään suoraan, mutta Petri teki hyvän ratkaisun ja Petrillä on todella, hänellä on peliajatusta ja älyä tässä ja laukaus oli ehkä liian heiveröinen. Aivan viimeiset hetket saattavat kamppailussa olla käsillä. Mitään ihmeen pitkää lisäaikaa erotuomari ei otteluun varmasti ole määrännyt. Mitään sellaista ei ole tapahtunut. Pallo poissa kentältä. Remeksen rajaheitto. Hän antaa sen maalivahti Ismo Korhoselle, joka on eräs Kuusysin sankareista ollut tässä Euroopan cupissa, jossa lahtelaisjoukkueen taival kaiketi päättyy tähän kamppailuun, mutta päättyy erittäin kunniakkaasti, jos Kuusysi nyt 0-1 numeroin ottelun häviää, kaatuu se kuitenkin komeasti. Ei saappaat, vaan jalkapallon kengät hyvin sidottuina jalassa. Ja jollain lailla aikaa pelaa nyt näiden vaihtojen kanssa aivan selvästi romanialaisjoukkue. Mari Radu ei äsken mennyt vielä kentälle. Hän oli menossa nyt sitten. Pitsurka, maalintekijä, otetaan sieltä pois. Siinä tämä 29-vuotias Romanian mestaruussarjan paras maalitykki. Ja Kuusysi hyökkäämässä. Mutta tuo pitkä keskitys maalivahti Dukanamin syliin ja hieman pelataan jo lisäaikaa tällä toisella jaksolla. Pian me kiittelemme teitä kaikkia seurasta, kun loppuvihellys kajahtaa. Ja näin se sitten tulee. Me kiitämme myös ja nimenomaan Kuusysiä.